Moi, minä olen Kerttu eli Matikka Pirkko. Minun valintakoevalmennus auttaa muun muassa sairaanhoitajaksi ja tradenomiksi hakevia valintakoematikka-ahdistuksessa. Minun valmennuksessa voit opetella AMK-valintakokeen matemaattiset taidot osion matikat ja mennä sitten valintakokeeseen tietäen, että sulla on hallussa prosenttilaskut ja kaiken maailman yhtälökiemurat sun muut. Ja nyt AMK-valintakokeen prosenttilaskuihin liittyen, niin katsotaan tällä videolla tämmöinen nopea tapa lisätä johonkin hintaan esimerkiksi 40%. Ei sen ole pakko olla hinta, mihin lisätään 40% päälle. Se voi olla vaikka pituus tai tilavuus tai mikä muukin, mutta tämä hinta on jotenkin semmoinen tosi klassikko, että hinta kasvaa vaikka 40%, niin sen takia nyt katsotaan tälle eurojen avulla tämä. Eli jos olisi vaikka tämmöinen tilanne, että alussa hinta on 60 euroa, sit hinta kasvaa 40%, ja pitäisi mahdollisimman sutjakasti nyt laskea, että mikä on se uusi korkeampi hinta. Toki tämän voi laskea monella eri tavalla, ja monella eri tavalla tämän saa menemään oikein, mutta nyt katsotaan tässä, mikä on se nopea sutjakoin tapa. Nyt ensimmäisenä me tarvitaan se, että paljonko tuo 40% on desimaalilukuna. Mä en nyt tällä videolla mene siihen, että miksi se on sitä, mitä se on. Nyt vaan todetaan, että tiedetään, että tämä on desimaalilukuna 0,4. Tai voit myös ajatella, että se on 0,40. Se on sitten eri videon asia. Eli tarvitaan, että paljonko tuo hinnan kasvu prosentteina, mitä se on desimaalilukuna. Ja nyt tämä uusi korkeampi hinta, se missä on 40% enemmän noita euroja, niin se saadaan sillä, että lasketaan suoraan 1,4 kertaa 60 euroa. Eli tuolla tuon ykkösen perään pilkun taakse, niin tuo nelonen, se tuli tästä, että 40% on 0,4. Tai jos haluat ajatella, että se on desimaalilukuna 0,40, niin voit ajatella myös vaihtoehtoisesti, että 1,40 kertaa 60 euroa. Ja tuosta kun tuon laskee, niin sä saat heti sen, että mikä on tuo uusi korkeampi hinta. Eli yhdellä kertolaskulla päästään suoraan kiinni siihen, että mikä se uusi korkeampi hinta on. Ja katsotaan tähän vielä, jos siitä on pitkä aika, kun oot laskenut vaikka allekkain kertolaskuja, että miten tuommoinen menisi, että jos pitää 1,4 kertaa 60 laskea tälleen käsipelillä, kun nyt just siellä matemaattiset taidot -osiossa, niin siellä ei saa käyttää laskinta, että nämä pitää tehdä sitten suttupaperille, niin katsotaan, että miten tuo sitten laskettaisiin käsipelillä. Ei ole väliä, kumpi on yläpuolella, kumpi alapuolella. Toisessa on pilkku, ei tarvitse olla pilkutkaan mitenkään kohdallaan. Aloitetaan tuolta kertomaan ensin nollalla. 0 × 4, se on 0. 0 × 1, sekin on 0. Sitten siirrytään kertomaan kuutosella. 6 × 4, se on 24. Eli nelonen siitä laitetaan tähän alle, ja nyt tämä kuutosen vastausrivi, se alkaa tuosta sen alapuolelta, että ei tuosta kohtaa, siihen jätetään tyhjä paikka. No niin, eli sieltä tuli 24, nelonen tuohon, kakkonen muistiin, sitten lasketaan 6 × 1, se on 6, ja lisätään 2 muistista, tulee 8. Ja sitten lasketaan viimeisenä vielä yhteen nämä 0 + ei mitään on 0, 0 + 4 on 4, ei mitään +8 on 8. Ja viimeisenä hommana, kun tuolla näkyy yksi merkki pilkun oikealla puolella, näissä kummassakin yhteensä, niin vastauksessakin jätetään yksi merkki pilkun oikealle puolelle. Eli tuolla tavalla saisi tuon laskettua, että siitä tulee 84 euroa. Ja nyt seuraavaksi mä annankin sulle semmoisen tehtävän, että mieti, miten laskisit nopeasti tällä nopealla tavalla tämän saman tehtävän, jos olisi niin, että nyt se hinta laskisikin 40%. Ja siihen vinkkinä katsotaan tämän tehtävän annon perään niin pieni pätkä mun viime syksyn yhdestä ryhmäpuhelusta, jossa heräsi keskustelua just tästä, että miten tämä nopea laskutapa toimii. Eli mietin nyt omana tehtävänä, että miten sä laskisit tämän ihan saman nopeasti, sillä lailla, että jos olisikin, että hinta ei kasva 40%, vaan se laskee, ja ota mallia siitä tavasta, jonka mä kerron sinä ryhmäpuhelun nauhoitteella.
Toi pikalaskutapahan on ihan paras ajatellen, että kokeessakin rajallinen aika. Miten laskettaisiin pikatavalla esim. Hinnan alennus 100 eurosta otetaan 62 euroa pois? Joo, katsotaanpa se, koska se liittyy hyvin tähän. Eli jos olisi 100 euroa ja sitten siitä vähenee 62%. Nyt otetaan tähän viereen tämä, että jos se kasvaa, niin sitten on helpompi verrata. Eli jos 100 euroa, jos se kasvaa 62%, niin sitten uusi hinta olisi 1,62 kertaa 100 euroa. Ja tässä on just se ajatus, että ykkönen on se tämä satanen, tämä alkuperäinen hinta, ja sitten siihen lisätään 62%, eli 0,62. Niin nytten, jos meillä täälläkin ykkönen on se 100 euroa, siitä vähennetään 62%, niin vähennetään 0,62. Onko tämä nyt 0,38? Taitaa olla. Eli tuolla tuo on tullut siitä, että on lisätty ykköseen 0,62. Jos se hinta laskee 62%, niin se kerroin lasketaan näin, että 1 miinus 0,62. Eli uusi hinta on 0,38 kertaa satanen. Katsotaan tästä muuten pari semmoista esimerkkiä, jotka on ehkä helpompia. Katsotaan vaikka, että jos hinta nousee 20%, ja annetaan tämä nyt olla koko ajan satasta. Eli jos hinta nousee 20%, niin silloin uuden hinnan, tämä on siis uusi hinta, se lopputulos, niin uusi hinta on silloin 1,2 kertaa 100 euroa. Ja sitten taas, jos satasen arvoinen tuote, sen hinta laskee 20%, niin nyt se on 0,8 kertaa satanen. Eli aina miettii just, että paljonko se prosenttiluku on desimaalilukuna. Tässä esimerkiksi 20%, se on 0,2. Tai voit ajatella, että se on 0,20, jos haluat. Ja sitten aina tuo joko lisätään siihen ykköseen, jos hinta kasvaa, tai se vähennetään ykkösestä, jos hinta laskee. Joo, hyvä kysymys. Joo, tuo on tosiaan, jos se vaan niin kuin taipuu itselle käyttöön, että tuntuu itselle luontevalta, niin kannattaa kyllä hyödyntää. Okei, eli semmoinen, tämä oli nyt tosi nopeasti katsottu nopea tapa laskea prosenttilaskuja ja tämmöisiä, että hinta kasvaa 40% tai laskee 20%. Ja jos sinulla nämä prosenttilaskujen opettelemiset, niin et tarttisit näihin vähän enemmänkin just apua, että tämä tuli nyt niinku liian nopeasti, että en ihan niinku varmuudella saanut kiinni, että mistä tässä oli kyse, niin tervetuloa muun valmennukseen. Siellä katsotaan ihan juurta jaksaen kaikki nämä prosenttilaskut ja aloitetaan ihan siitä, että minkä takia 40% on 0,4 tai 0,40, että tämmöisellä lyhkäisellä videolla, niin tätä aina pakko tiivistää aika paljon tätä asiaa, että sitten valmennus on mulla erikseen ja se on sitä varten, että sinne voi tulla ihan niin kuin nollatasolla ja siellä yksi asia kerrallaan rakennetaan se pohja, että pystyy tekemään tämmöisen tehtävän ja että vaikka ei muistaisi mitään prosenteista, niin saa kyllä langan päästä kiinni. Tosiaan tuo puhelu, mikä nähtiin, niin se oli pieni pätkä mun ryhmävalmennuksen puhelusta. Mun Matikka Pirkon ryhmävalmennukseen kuuluu tämmöinen viikoittainen puhelu, jonne jokainen saa lähettää omia matikkakysymyksiä ja valintakoekysymyksiä. Ja tosiaan tämä oli semmoinen asia, mikä herätti viime syksynä yhdessä puhelussa keskustelua. Se, että mistä tämän kevään ryhmäpuhelussa keskustellaan, niin se riippuu siitä, että mitä kysymyksiä teillä on, ketkä lähettää sinne valmennukseen mukaan. Ja sekin tarvii tästä sanoa, että vaikka tämä oli nyt tämmöinen nopea tapa laskea tämä tämmöinen hinnankorotus, niin ei ole mitenkään välttämätöntä, että sun on pakko laskea se tällä tavalla. Et jotkut tykkää laskea ihan omalla tyylillä prosenttilaskuja, ja vaikka tämä on semmoinen sitten standardi, että jos laskee niitä paljon, että jos vaikka tradenomiks lähdet, niin sitten tämmöinen desimaaliluvulla kertominen, niin se on se perustyyli, millä mennään, niin ihan hyvin voit pärjätä AMK-valintakokeen matemaattiset taidot -osiossa, vaikka sä laskisit pikkusen eri tavalla näitä prosentteja. Näitä voi ajatella monella tavalla, voi laskea monella tavalla. Jos sä lasket tämän jollain ihan eri tavalla ja saat kuitenkin saman vastauksen, niin luultavasti sulla on ihan hyvä konsti ja pidä se.
ei ole mitenkään pakko, että tarvii jokainen tehtävä osata ratkaista jokaisella mahdollisella tavalla, mitä on olemassa. Et kunhan vaan löytyy joku konsti, miten sinä sen saat tehtyä ja mikä sinulle osuu sillä, että okei, tämä on minun helppo omaksua, mä menen tällä, niin sitten mene sillä. Matikka Pirkko opettaa matikkaa netin kautta. Minulla on toki näitä YouTube-videoita ja täältäkin voi matikkaa oppia, mutta se pääjuttu, mitä mä teen, on se, että mä oon yrittäjä ja autan ammattikorkeakouluun hakevia just sen mun matikkavalmennuksen avulla. Se valmennus on semmoinen perusteellinen A-sta Ö-hön, että se auttaa just tohon AMK-valintakokeen matemaattiset taidot -osioon, että aloitetaan ihan nollasta ja rakennetaan se pohja, että miten näitä laskuja tehdään ja sieltä kiritetään sinne valintakoen matikan tasolle. Mun valmennuksen voi käydä yksityisopetuksessa tai sit ryhmän mukana. Tuulikki oli viime syksynä Matikkapirkon ryhmävalmennuksessa ja kirjoittaa siitä näin. Päätin osallistua Matikkapirkon valintakoevalmennukseen, koska halusin pärjätä AMK-valintakokeessa hyvin. Olen alanvaihtaja ja minulla on jo yksi korkeakoulututkinto. Matikkapirkon valmennuksessa parasta olivat monipuoliset tehtävät vastauksineen ja selkeä rytmitys. Lisäksi opettajalla oli live-tunneilla ihanan kannustava ote. Valmennuksessa oli jatkuvasti sellainen rauhallisuuden ilmapiiri läsnä. Kerttu sanoi usein esimerkiksi, joo, nämä on haastavia asioita. Silloinkin vaikka vain yhdellä oppilaalla olisi ollut haasteita ymmärtää jokin tietty asia. Tällöin opiskelijat saivat tunteen, ettei vika ole heissä, jos jonkin asian oppimiseen ja ymmärtämiseen menee aikaa, mikä taas edistää oppimista. Lisäksi Kerttu oli hyvin kannustava ja lämmin ihminen, jolle selkeästi on tärkeää, että kurssilaiset oikeasti ymmärtävät tehtävätyypit. Suosittelen Matikkapirkon valmennusta muillekin. Tekemistä oli mielestäni paljon, katsoa videot, livet ja tehdä tehtäviä, mutta se oli toteutettavissa työelämänkin puitteissa. Kiitos Kerttu, olet lämmin ja ihana opettaja. Ja kiitos kaikille, ketkä olette olleet mun valmennuksessa ja tuutte olemaan. Tekin olette tosi söpöjä. Seuraava valmennusryhmä, jos oot kiinnostunut tulemaan sinne mukaan, se aloittaa näillä näkymin maaliskuussa. Ja jos oot siitä kiinnostunut, niin kannattaa liittyä sen ryhmävalmennuksen odotuslistalle. Saat sitä kautta tiedon sitten, kun kevään ryhmän ilmoittautuminen aukeaa. Linkki odotuslistalle löytyy tämän videon kuvauksesta. Matikkapirkolla on myös ilmainen valmistautumisopas, jossa mä hahmottelen, mitä matikkaa sun kannattaisi harjoitella AMK-valintakokeen matemaattiset taidot -osiota varten. Tämän videon kommenteissa on linkki siihen. Kannattaa tilata se ja lukasta läpi, jos et ole vielä tutustunut siihen. Pääset sitten heti kättelyssä raiteille, että mitä matikkaa sun nyt kannattaa harjoitella ja mikä on semmoista matikkaa, minkä sä voit vähän sivuuttaa. Kiitti, että katsoit tämän, ja nähdään seuraavalla videolla. Moikka!